Moi, mun nimi on Marko Salman ja vanhat valokuvausmenetelmät on lähellä mun sydäntä. Tällä videolla te pääsette seuraamaan, miten valokuva syntyy märkälevytekniikalla, joka keksittiin vuonna 1851. Ennen jokaista kuvausta meidän tulee valmistaa tuore kehite, jonka kanssa toimia. Kehitteen pääaineena tai pääraaka-aineena on rautasulfaatti. Lisäksi käytetään muun muassa sokeria sekä etanolia ja etikkahappoa. Sen tekemisen jälkeen ollaankin melkein valmiita kuvaamaan vielä hopeanitraatti tankkiin ja varmistetaan, että kaikki kemiat on ok ja omilla paikoillaan. Että me voidaan kuvata märkälevykuvaa, niin meidän pitää valmistella meidän käyttämä media, eli tässä tapauksessa alumiinilevy. Otetaan sitten suojamuovia, niin sen jälkeen päällystetään tämä levy kolloidioseoksella. Kolloidin seoksessa olevat suolat reagoi myöhemmässä vaiheessa olevan hopeanitraatin kanssa ja tekee tästä levystä valoherkän. Tämä on puhdasta käsityötä alusta loppuun. Kun levy on pinnotettu, niin sitten odotellaan, että se kuivaa sopivaksi ja sen jälkeen se laitetaan hopeanitraattitankkiin. Hopeanitraatissa levystä tulee valoherkkä. Noin 5 minuutin jälkeen levystä on tullut valoherkkä ja se voidaan ladata kasettiin. Levystä valutetaan ensimmäiseksi ylimääräiset hopeanitraatit takaisin tankkiin ja tämän jälkeen asetetaan varovasti kasettiin. Ja koska kyseessä on märkäprosessi, niin tässä vaiheessa niin aikaa kuvan ottamiselle on noin 5-20 minuuttia. Kaikki riippuu oikeastaan vallitsevasta ilmankosteudesta ja lämpötilasta.
Kuvauttamisen jälkeen siirrytään takaisin pimiön puolelle ja kehitetään levy rautasulfaattipitoisella kehitteellä. Kehitys tapahtuu silmämääräisesti arvioimalla levyä ja sitä, että miten nopeasti esimerkiksi huippuvalot ja keskialueen sävyt tulee näkyviin. Lopuksi kehitys keskeytetään sopivassa kohdassa niin vedellä. Ennen kuvan kiinnittämistä levyä pestään muutamia minuutteja ja tämän jälkeen kuvaa kiinnitetään kaliumsyanidilla. Kiinnittämisen aikana ylimääräinen valottumaton hopea poistuu levystä ja kuva tulee esiin. Kiinnityksen jälkeen kuva vielä lakataan Sandarak vernissalla. Lämmitetty vernissaliuos kaadetaan levyn päälle ja valutetaan hitaasti pois levyn pinnalta. Ilman lakkausta levy lähtee ajan kuluessa tummumaan ja lopulta katoaa pois. Lakkauksen jälkeen levy vielä kuumennetaan ja tämän jälkeen annetaan kovettua rauhassa joitakin päiviä.